Mäntti. Nyt riitti! Olen ehkä vanha, mutta en anna teidän tyrkkiä meitä! Niin varmaan! Sano moikku! Odota! Oletko kunnossa? Nyt olen. Kuka olet? No minä... Mitä minä tein? En voinut antaa noiden hakata näitä toisia, mutta en saisi puhua kenellekään täällä. Hitsit! Tästä tulee vielä ongelmia. Kutsukaa minua ystäväksi. No, kaipa se sopii minulle. Rynsäys. Minullekin! Kiitos, ystävä! Optimus ei ole yhtä anteeksiantavainen. Mitä Hotshot ajatteli? Hän tietää, ettemme saisi puhua planeetan asukkaiden kanssa. Ja heihin törmääminen ja piekseminen on enemmän kuin puhumista. Olet siis kova poika! Ha? No kohta joudut koville! Hotshot, muutaudu! Wow! Hän on aika hyvä! Hän on pistänyt meidät koville! Eihän meidän pitäisi kehua vihollisiamme! Hiljaa, Kabuson! Meillä alkaa huippaamaan! Oli nyt jo hiljaa! Lyödään hänet jo rusinaksi! En pysty pysähtymään! Se olikin ideana! Saat maksaa, kun sekaan noita asioihimme! Hotshot! Red Alert, muuntaudu! Tämä on lempikohtani! Kaunita on ja helmä! Eipä kiirehditä! Oletko kunnossa? Heti kun ei enää huippaa! Muuntaudu! Tule! Meidän pitää häipyä! Hoidan ensin yhden asian! Hotshot, älä tee sitä! Hän väistelee panoksiamme! Lopeta se! Oi hienoa! Tähtäätte hyvin ampuessanne toisianne! Tuo ei ollut kivaa! Ei huolta! Hän maksaa siitä ja paljon! Mutta myöhemmin sitten!